Mun nautin. Siinä letturnitset. Lyrmäkit Iskerdym kastikkeessa paistaa. Justi, että vähän reunoja. Näitä sukee vähän meidän taikinaa. Taikinaa siellä siinä. Iskerdym. Siellä on vähän dyrymvehnää. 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 Valmiit tuotokset. Vitun jepa. Ihanaa. Vitun hyvää. Vitun jepa. Sitten jatketaan tätä vatkaamista vähän sen. Tässä pieni Pasi Viherahon kokkaus. Vähän vettä sekaan. Vettä vois laittaa, että keittyy nää letut. Joo, vettä vois laittaa lisää. Ja tosi just dyykattu taikina S-Marketin takapihalta. Mä otin kyllä S-Marketin takapihalta dyykattu taikina. Juuri näin. Ihmiset heittää pilaantuneetkin jauhot roskiin. Ne voi ihan hyvin tehdä letuiksi vielä. Niin kuin maitokin on ihan vitu härskiintynyttä, mitä ollaan tähän laitettu. Kuvaas nyt Marko Ripers vähän näiden lettujen kanssa tässä. Noin. Tässä siinä on kuvattu letut. Letut siinä. Lettu paistuu. Nyt on aika kääntää. Laitetaan video kiinni. Annetaan kuvaaja. Vaihdetaan kuvaaja. Marko Ripers kääntää letun nyt siihen kuvaa. Saatana Marko. Nyt lähtee noin. Noin. Sitten tuolta napataan vähän noin. Pienin suorituspaineiden alla meni videokuvassa tää. Joo, meni. Nyt pitää kääntää uudelleen, että lähtee toi taivutuskulma. Noin. No. Pelastettiin letturni hyvän näköinen vielä. Hyvin menee tämä lettujen paistaminen kyllä Marko Ripersin kanssa. Joo, nyt se kääntyi. En nytkään kuvata. Hyvin rapsakka jo tullut tällainen. Reunat on rapsakat. Hyvin ruskea, kullan ruskea väri. Ja vielä annetaan olla siinä minuutti. Joo, ja sit lettu on finito. Sit se on valmis. Se oli siinä. Kokkinurkkaus kuittaa.